Kertooko se tasa-arvosta, jos jokaisessa työyhteisössä on 50-50 naisia ja miehiä? Vaikka tällainen jakauma vaikuttaa täydelliseltä tasa-arvolta, todellisuudessa jokaisessa työyhteisössä tällaisen jakauman saavuttaminen vaatisi, että sukupuolella olisi merkittävä painoarvo rekrytoinneissa. Tasa-arvoinen rekrytointiprosessi, joka perustuu yksilön ansioitumiseen, johtaa satunnaisuuden takia tilanteisiin, joissa joidenkin työyhteisöjen sukupuolijakauma voi poiketa tästä ideaalista. Joskus jopa niin, että kaikki työntekijät ovat samaa sukupuolta. Suomessa on noin 2,5 miljoonaa työllistä. Jos työntekijöitä valitaan sokkona ilman, että yhden valinnan sukupuoli vaikuttaa seuraavaan, niin on väistämätöntä, että joissain työyhteisöissä sattuu muodostumaan peräkkäisiä valintoja, joissa kaikki ovat samaa sukupuolta. Suomen tasolla puhutaan useista tuhansista työyhteisöistä, joissa satunnaisuuden takia käy näin. Satunnaisuus on reilua, vaikka se ei aina näytä siltä. Moni voi kokea tasa-arvo-ongelman siellä, missä koko työyhteisö koostuu esimerkiksi 5-10 saman sukupuolen edustajasta. Tällaisten ryhmien synty on kuitenkin luonnollista ja perustuu satunnaisuuteen, ei välttämättä syrjintään. Tasa-arvoa kannattavan työnantajan voi olla vaikea hyväksyä sitä, että tasa-arvon noudattaminen johtaakin lopputulokseen, joka vaikuttaa syrjivältä. Tällä on olemassa riski, että työnantaja alkaa noudattamaan rekrytoinnissa juridisesti kyseenalaisia sukupuolikiintiöitä, jotka ovat syrjintää.